Vittu kun on vetty taas massaa. Nyt on semmoista puuroa vetty, että kyllä on massaa kasvanut. Olen niin vahva ja nopea, että hiki tulee pelkästään kun lukee mainoksia. Massaa on ja nopeutta on! Massaa ja nopeutta! Massaa ja nopeutta! Sivuprofiili! Tähän on sunnuntai aamu. Nyt mennään käymään Nesteellä. Hakkemaan, että on tuosta Nesteeltä. Maitua. Ja punaista. Punaistapa tietenkin. Noin, sieltä haettiin 2 purkkia. Ja nyt on valiot. Voi voi, kylläpä joku tullaa iloiseksi nyt kun on valion maettu. Ei ollut Arlo Nestele, niin piti ostaa valiot. Ja tänäänhän se on Tanskaa vastaan Suomella peli sitten. Mitenkäs se oli? Mitenkäs se oli viime vuonna? Häviskö se vittu viime vuonna just Tanskalle? 4-1. Niin se taas muuta ollut. Toivottavasti ei tänne häviä. Sitten se ottaa mennä aikaa tiukille tuo homma. Mutta siinähän tuo näkö. Kyllähän se Suomi on aina jännäs tehnyt nuo kisat alakulokusta lähti, että ei sinällään. Mutta kyllä minä uskon, että Tanska hoettu ja... Eikä se... Siinä ekaa pelissähän alettiin niinku Rinnettä syyttämään. Pekka Rinnettä siitä, mutta ehkä se nyt... Ei se nyt yksin Rinten käsy ole, että jos joukkue tekee vain yhden maalin, niin mitenkä sillä nyt pelejä voitettaa? Tai Venäjätä vastaa sen näköistä, sen vastaa sen todellisen tason, että mikä se on, että... Tänä aamuna alkoi tuosta aamuyöstä joku pommittamaan kommenttia tuohon edelliseen videoon, niin voi... Tämä henkilö alkoi sillä nyt lässyttämään, että minä olen patologinen valehtelija, sekkikö vielä? Mutta mullehan on näitä... Tässä vuoden aikana näitä nimityksiä tullut aika paljon jo, että alkoholisti, narkkari, valehtelija, nyt on patologinen valehtelija jo, niin se lista on pitkä. Minähän alan oikein spesialisti olla joku, alkaa olla näitä nimityksiä jo niin paljon, että No joka tappauksessa, niin enhän minä nyt hyvin pitkään sen jäänyt kanssa jäänyt sinne tuonne kommenttiosin jo läsyttämään, minä aloitan pannia sille sitten, että Niin ei mennyt kuin 5 minuuttia, niin on vittu toisella tuolla nimimerkillä ja sitten alkoi läsyttämään, että hän paljasti, että sinä olet patologinen valehtelija, että sinä postit hänen... Tähän paljasti, että sinä olet patologinen valehtelija, että sinä nyt pannasit hänet ja näin, niin... Voi hyvää päivää. Hellan tuuteli tuas. Edellisen videossa on kyse just siitä, että älykääpiöt tuli parissa, jotta läsyttämään. Niin, ja sitten siitä, että sen paarin maskotin kimppun käyttiin siinä jonossa. Niin tämän kaverin mielestä tämmöstä ei pysty tapahtumaan. Kyllä se täytyy olla niin, että ne jotkut ihmiset sitten ajatellut, että sitä omaa elämän näkökulmasta, koska hänen elämässä ei tapahdu näin, niin sinunkaan elämässä ei pysty tapahtumaan näin. Minä en saa pillua, niin et sinäkään voi saada pillua. Niin elikkä, ja sinä olet sitten patologinen valehti. Kyllä! Aika hieno teoria, täytyy kyllä myöntää. Mutta ei sinä mitään. Laitetaan sekin meritti listan perään ja sillähän sitä selviää. Ja tosiaan niin en minä tulla kommenttiosiossa näihin kanssa jää lässyttämään mitään paskoa, että siitä tullaan banaani heti, jos sillä lähettää johonkin tuollaiseen paskan jäähäntä ja provosotilinjalle, niin siitä tullaan banaani. Ja se on ihan vitun turha tulla sen jälkeen ennen itkemättä. Miksi?
Pasolkinen valehteli. Pasolkinen valehteli. Onko poliisilla? Pastukaa rahaa kuin videolla.